Moikka ja tervetuloa tämmöiseen pieneen Halloween-teemaiseen videoon. Tää ei ole vielä Halloween itse spessuvideo, vaan tää on nyt ehkä tämmönen enemmänkin alkupala sille videolle. Lähdetään nimittäin ottaa pientä pack battlea tässä videossa ja katsotaan, että kummat boosterit on parempia. Nää tän vuoden trick-or-treidit vai sitten nää viime vuoden trick-or-treidit. Mulla on tässä nyt molempia boostereita 4 kappaletta, eli otetaan tämmönen 4 boosterin back battle, 4 vs 4. Ja se miten me määritellään nyt voittaja tässä videossa, koska tuoltahan niinku joka boosterista tulee holo, ja sieltä ei voi tulla mitään parempaa. Eli ei voida nyt mennä niinku vetojen mukaan tätä voittajaa, mutta molemmissa seteissä on 30 korttia yhteensä, niinku täydessä setissä. Joten voittaja on se, kumpi saa lähemmäs täyden setin. Eli kumpi saa niin kuin enemmän yksittäisiä kortteja siihen settiin. Näissähän on 3 korttia per boosteri, eli niin kuin maksimi, minkä voisi saada, on 12/30. Jos käy silleen, ettei tule yhtään tuplakortteja. Mutta sitten se on tietenkin paha, jos sieltä tuplia tulee, niin se tarkoittaa, että sit jää se setin kasaus paljon pienemmälle, joten se voittaa, kumpi saa enemmän kortteja siihen omaan settiin. Jos tulee tasapeli, niin sitten te saatte päättää, että kumpi on teidän mielestä vaikka parempi setti tai jotain, kummassa on hienommat kortit tai päkartti tai jotain tommosta. Se on muuten kyllä paha valinta, nimittäin tää Gengar-Pikachu-yhdistelmä on todella hieno, mutta tää Mimikyy-Pikachu on myöskin tosi siisti, joten mä en ainakaan osaisi kyllä päättää, että kumpi noista olisi niinku hienompi. Mut nyt lähdetään avaamaan näitä boostereita, pikku back battle, katsotaan kumpi näistä voittaa. Ja sitten on tulossa kyllä itse Halloween-spesiaali, missä mä lähden todennäköisesti yrittää keräämään koko ton trick-or-treat-setin, ja katsotaan keksiks me siihen jotain muuta, siis tän niinku tän vuoden record tradein, toi vanhahan mulla on jo täynnä. Periaatteessa näiden boosterin avaaminen on silleen setin keräyksen kannalta ihan turhaa mulle, koska mulla on jo toi vanha setti. Mut toisaalta mulla oli tuo kaapissa noita boostereita vielä hirveä läjä, joten tehdään tämmönen pikku back battle, eiköhän aloiteta. Ja katsotaan kumpi voittaa. Laitan näin tähän näin tälleen ja voitais tehdä silleen, että mennään aina vuorotellen ja tehdään nyt niin, että tää edellisvuoden setti saa aloittaa. Mä en ole ihan varma, oliks näissä niinku näin päin, että täällä on holo heti tossa ekana. Katsotaan. Muistaakseni ehkä on niinku näin tää backtrikki. Tai sit se oli valmiiksi vikana. No katsotaan, ei ainakaan ollut heti tässä. Lampentti. Joo, eli se on tossa heti ekana, ainakin näissä vanhoissa. Pumpkabuu. Ja Hatterinen holo, okei. Muistaakseni tää holo oli silloin viime Halloweenina se yksi kortti, mistä mulla jäi uupumaan tää setti. Ja mä jouduin tota niinku metsästämään. Ja nyt mä oon mun mielestä tän vuoden aikana tässä, kun mä oon tehnyt shortseja sun muuta, niin vetänyt näitä jo ainakin 2. Joten, mitä ihmettä. Mutta viime vuoden setti aloittaa vahvasti. 3 uutta korttia settiin. Ja sitten katsotaan, että mitäs kortteja täältä tulee. Okei, tässä ei oo ainakaan holo heti ekana. Niin mä muistelinkin, että tässä taisi olla, että se on itse asiassa tossa keskellä. No ihan sama, mennään vaan tälleen suoraan, ei sillä ole mitään väliä. Täältäkin tuli Lampent, eli molemmissa ne seteissä on sama Pokemon, mut erilaisena korttina. Voisi itse asiassa ihan pikkusen zoomaa tosta noin. Ja Gengar! Oi että, mulla vielä puuttuu tää, mulla ei oo tätä ihan älyttömän siisti. Eli holo on laitettu keskelle, mikä on mun mielestä todella hyvä, että edessä on normikortti, takana on normikortti, niin silloin se holo ns. Arvokkain parhain kortti jää siihen keskelle. Niin se on samalla myöskin vähän suojassa, niin kuin sen lisäksi, että se on tuo boosterin sisällä. Että jos tulee jotain osumia ja silleen nää hinkkautuu jossain pöydällä, hyllyskaapissa, missä nyt onkaan, niin se holo on siellä niinku keskellä, niin sen pitäisi pysyä turvassa. Joten tosi hyvä, että se on heitetty tuonne keskelle. Ja sitten Greeward, eli täällähän on näissä uusissa keltareunasia sekä harmaareunasia sekasin. Mikä on varmaan sen takia, että näitä Halloween-aiheisia Pokemoneja ei ole tehty korteiksi vielä tarpeeksi näille harmaille reunoille, niin sen takia ne on joutunut ottaa keltareunasiin. Toisaalta eipä se haittaa, mutta sit se on ehkä vähän hölmön näköinen kansiossa. Mutta tällä hetkellä 3/30 molemmissa seteissä. Lähdetään katsomaan, mitä 2022 Trick-or Treat Boosteri sanoo tähän. Tuleeko ensimmäisiä tuplakortteja jo heti seuraavasta boosterista sieltä holo taakse? Okei. Okay. 4. kortti. Haunteria ei ollut, eli 5. kortti ja Chandelure holo. Vanha setti nyt pelaa kyllä aika hyvin, ei yhtään tuplaa vielä, eli 6/30. Ja sitten täältä tätä uutta settiä, lähdetäänpäs katsomaan. Okei, mitä ihmettä, tässä nyt näköjään vedellään niinku vuorotellen samoja Pokemoneja. Phantumilla aloitetaan myöskin täältä, mutta se on erilainen. Ja mikä on holo? Houndoom! Niin siisti, nää kiiltävät reunat on vaan niin tyylikkäitä. Ja sitten siellä on vielä Shupet. Okei,
Eli ei tainnut tulla tuplia tässäkään, joten 6-30 edelleen molemmilla. Mä vähän veikkaan, että tässä saattaa käydä silleen, että jompikumpi ottaa sen yhden boosterin iskun, missä tulee tyyliin samat kortit tai jotain, ja sit se hävii. Mut jättäkää veikkauksia nytte, että kumpi tulee voittaa. Ja lähdetään katsomaan 22 vuoden boosteria. Okei, ei tuplaa. Hatrem. Sinisti ei tuplaa. Osuuko holo? Mismagius ei tuplaa! 9-30! Oi että! 22 setti pelaa nyt todella hyvin tätä peliä. Niin kuin mitä ihmettä, ei yhtään tuplaa vielä. Jos tuot vikastakaan ei tule yhtään tuplaa, niin se on täydet 12 pistettä. Mutta katsotaan, miten käy tällä uudella setillä. Okei, nyt ei ainakaan aloitettu niin kuin samalla Pokemonilla kuin 22. Eli siellä on Zubat. Voisi vetää täältä takaa. Murkrow ja holona on Dusknoir, joten ei tainnut tulla tuplia täältäkään. Tuleeko tässä nyt tasapeli? 9-30 molemmilla ja täällä on viimeiset boosterit, eli Last Pack Magicin kimppuihin lähdetään. Kumpi voittaa? Lähdetään katsomaan. Oi oi, aina se holo on tossa heti ekana, joten varovasti tuolta. Mä kyllä niin tykkään näistä Record Trade boostereista, toivottavasti ne jatkaa näitä niinku ikuisesti. No niin, kivoi pikkusettejä. Ja sit kun se on mun mielestä, oi oi, eka tupla. Nyt saattaa myöskin käydä niin, että koko boosteri on tuplaa. Joten jos niin käy, niin todella hyvä mahis tolle uudelle setille nappaa voitto. Mutta sitä olin sanomassa, että nää on vielä kivoja silleen, kun täällä ei oo mitään EX-kortteja tai Full Art-kortteja tai mitään tommosta, niin porukka ei ehkä silleen hamstraa näitä niin paljon. Ja niinku näitä on helppo saada ja helppo kerätä. Ja tää on vaan tämmönen hauska pieni setti, mille ei oikeastaan sille ole mitään väliä. Niin kuin, nämä on tosi halpoja, jos haluaa vaikka irtonakin ostaa koko setin. Toki siis tommonen booster bundle, minkä mä nyt ostin näitä uusia, missä on 50 tollasta boosteria, niin se maksoi joku 25 €. Eli siis todella halpa. Ja mun mielestä näitä boostereita saa kartmarketista jollain 50-60 sentillä kappale, joten jos joku haluaa, niin kannattaa napata. Ei nämä vanhatkaan vielä ainakaan ole mitään hirveä hintaisia. Mutta tosiaan, eka tupla. Hetkinen. Sieltä tuli holo, joka ei oo tupla, mutta tää Pumpkaboo, saatiinko me jo toi? Kyllä, voi. Pumpkaboo ja Lampentti on jo saatu, eli 2 tuplaa, joten tää päättyi nyt siihen, että vuoden 2022 setti sai 10-30, eli 2 tuplaa, ei tullut ihan täysiä pisteitä. Nyt on hyvä paikka tällä uudella setillä iskee ja viedä voitto nenän edestä. Katsotaan, miten käy. Oho, tää muuten menikin nyt tiukaksi. Ja sieltä ei ole tupla. Nyt jos tää seuraava kortti ei ole tupla, niin tää uusi setti voitti tän. Chandelure, hetkinen. Vanha setti veti holo Chandeluren, mutta uusi setti ei ole vetänyt, joten uusi setti voittaa tän. Ja miten käy, tuleeko täysillä pisteillä? Miss Magius, hetkinen, tarkistetaan. Ei oo tullu. 12.30 2023 vuoden Record Raid boosteri voitti tän backbattlen saamalla enemmän vetoja omaan settiin kuin toi 2022. 12.30 täydet pisteet, 22 sai 10-30, eli pari pistettä vajaa, mutta oikeastaan tosi hyvin kyllä nämä boosterit. Niinku tästä nyt jos lähtis silleen, että nais vaikka ensimmäisiä boostereita, mitä mä avaan kumpaakaan settiin, ja lähtis kerään niinku settejä täyteen, niin nämä boosterit oli oikeastaan todella hyviä, koska ei tullu kuin niinku pari normikorttia tuplana. Ei tullut edes tuplaholoja, joten todella onnistunut avaus. Tässä on vielä kaikki holot, mitä me nyt saatiin tällä videolla. Ylärivissä on tää uuden setin ja alarivissä vanhan setin. Jättäkää kommenttiin, mikä näistä holoista oli teidän lemppari. Mun kyllä täytyy varmaan sanoa, että ehkä toi Gengar. Toki mä tykkään tosta Dusknoirista tosi paljon, mutta kyllä toi Gengar, se on vaan jotenkin, no, se on Gengar Halloween. Niin, se on vaan mun lemppari, mutta jättäkää kommentti, mikä näistä oli teidän lemppari. Kiitos, katsoitte videon, kanvatilaukseen, tykkäystä videolle. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa, joka ehkä saattaa itse asiassa olla jo Halloween-spesiaali ehkäpä, mutta se on kyllä tulossa. Mutta me nähdään sitten siellä, joten ei muuta kuin moi.